Olen Jari-Matti Latvala, entinen ammattirallikuljettaja ja nykyinen Toyotan tallipäällikkö. Ollaan Alavudella, ollaan ajamassa Toyota Celicaa 165, mikä on samanlainen, millä Carlos Sainz on voittanut rallin maailmanmestaruuden vuonna 1990. Ajatus on antaa ihmisille elämyksiä ja kokemuksia siitä, mitä on ralli ja mitä se on olla ralliauton sisällä. Meillä on nyt tuossa noin 3 kilometriä pitkä tämä rata, mikä on lähtee tästä, lähdetään suoraan liikkeelle ja tämä kiertää tuossa peltoja ja sitten tekee mettälenkiä ja siinä on vähän nopeata ja teknistä, yksi hyppykin löytyy. Mä luulin, että mä pelottaisin ihan hirveästi, mutta otteet oli jotenkin niin varmat ja kun on sidottu niin tukevasti siihen penkkiin, niin ei siinä kyllä pelottanut yhtään. Oli aivan yksi elämäni hienoimmista kokemuksista.